Joo, anteeksi, tuolla ehkä työstönalaista musiikkia soi, toivottavasti ei kauheasti välity, oli joku tämmönen meininki tässä, mitä piti sanoa, mutta unohdin heti, koska häkelyn ihana joossote sanois tos. Ihan siisti homma. Ei tätä nyt ei tarvii testata sen enempää, mutta tää on mulle kumminkin semmonen aika pyhä paikka. Noinen mieluinen, ihan kiva pinkka siinä. Mä en ymmärrä tota juttua, mutta joo. Siinä nyt on, käydään levyt läpi, mitäköhän siinä nyt olisi sitten ennen kuin testaus aloitetaan. Martti Servoa, sit siinä on loppuun ajettua ja sitten Pervers runoilijaa ja sit siinä on Hopea hääpäivää, Leivien Leavingsiltä, siinä on Speechia ja sitten on aivan ihana Studio Etana albumi ja sitten on totta kai Anssi Kelaa, Mikan vittu, Fajan Bemari sun muuta ja ne on sitten Maija Vilkkumaata ja lisää sitten Maijat Vilkkumaa, joo. Ei tässä niin käännissä olla, eikä idissä ollut nyt duunaa mitään tästä, niin kun tässä nyt tuli vaan mieleen, kun ne oli toi pinkka tossa. Mutta tosiaan ihan tämmösiä keskellä kesäkin jopa voi maistua tällaista Winter Greetingsin tässä. Tämä on sitten vaan ihan vaan sisuviinaa, omenamehua plus jääpala. Eli tää nyt sitten unboxaillaan tämmönen hieno boksi ja sitten keskittyy, kun tuolla se yks saatana huutaa tuolla. En mä osaa, kai se näin. Heti oli, et en mä osaa. Mitäs siellä on? Pitäis tän läpi kattoo vaan ihan kaikki jotain sydämiä. Okei. Nää on varmaan kaikkihan samanlaisia. Maistetaan. No, joo. Maitoa hasapahman. Soja. Munan ja vehnän jää. Voi jumalauta. Aika härskiä noin ruottalaiset. Muna ja soja. Vois toimii. Mikä en mä tiedä. Tarvitko nää kaikki tämmösiä? Onko nää kaikki ihan sama? On ne kai. Joo. Mä oletin, että tää on vähän eri makuja, mutta Mäni suklaaystävä kyllä on, mutta kyllä on tosi sokerisia, mutta otetaan nyt vielä yksi tämmönen. No joo. Aika niinku sokerisen joo. Toi pehmeä nugaa tosta varmaan tekee semmosen vielä semmosen ei ihan mun juttu oo, mutta ja oikeesti niinku valehtelematta jotain muutaman marspatukkaa lukuun ottamatta en oo syönyt varmaan 10 vuoteen suklaata. On tää silleen hyvää. On teki niin ällöttävän makeeta jotenkin. Tää ainakin siis en mä dissaa niinku muita suklaata, mutta en mä tiedä. Mä tiedän, kyllä jos viimeisimpää suklaakokemuksia nyt kun niin harvoin syön, niin kyllä mä ehkä mä antaisin jopa, en mä tiedä, kokeillaan mitä niinku viina maistuu, tai tämmönen snadi paukku. Ei muuten paha, ei paha. Ei yhtään tuu semmoista, vaikka aika stydy paukku onkin. Niin en mä tiedä. Tosi vaikea sanoa arvosanaa, että tätä niinku ei niinku söis. Ei söis.
Joo, ei söis. Ihan silleen niinku noin muuten vaan, että pitäis olla ainoastaan jotain. Tai suklaa janottaa tosi kovasti ja sen takia pitää uudelleen kippis vaan sitten, mutta et niinku... Sen takia se arvosanan laatiminen tulee kestämään varmaan aika... Se on siinä jotenkin 3/4/3.5. Kyllä mä antan se semmonen 3.8/5, koska mun mielestä se on aika hyvin. Silloin päästään aika hyvään. Jos tykkää suklaasta, niin tämmösiä, nää on varmaan kampanjatuotteita, mulla on tossa joululta vähän jäänyt yllätys. Katselin, että parasta ennen päivää, jos on kesäkuun viimeinen ollut tätä vuotta, niin ajattelin sitten kokeilla, että jumalauta. Ei viittisiä roskinkaan heittää. Tosin tää toimii tämmöisellä kätevästi alustana tuolla Datablazeillä, että tää on ihan hyvä. Ja sen takia mä niin lähden sen otinkin, mutta mä nyt päätetään nyt katsoa sitten, mitä se itse tuote sisältää. Mutta niin kuin Hanemanilla olisi tapana sanoa, että sitä pidemmittä paskan jauhaamisitta sitten, tai en mä äänestä, tää on perenmuret niin kauheasti osaan. Mutta niin kuin lopetukseen, ettei nyt kauheasti länkytetä. Ja tota, on siis länkytys on musta, normi länkytys on ihan, se on. Ja arvatkaas mikä tää on tää. Se on aika paha. Jos joku tietää, niin kannattaa ihmeessä kommalla. Jepa ja heko, mutta tota... Näitä odotellassa. Ei mene enää kauan. Näin 7-minuuttisiin paskanjauhamistestitunnelmiin täältä Helsingin Pitäjänmäki kuittaa. En riko sua Johanna, en tahdo. No niin, se on salaa. Allahu Akbar ja hyvärää! Anteeksi, alusta, kun ei voi leikkaa, en mä osaa editoida. Niin tota, hyvää Ramadaa ja muistakaa viettää Ramadaa. Ramadan on nyt täällä ja Allahu Akbar. Kiitos. Hei. Hei. Oli pakko ottaa vähän enemmän viivettä tohon. Hei. Hei. Ottaa semmonen kunnon niinku hei. Hei.